Miesten superpesiksen runkosarjan ottelu Seinäjoen Jymyys, sitten Kempeleen Kiri täällä Seinäjoen Vendo Areenalla on päättynyt. Vierailija Kempeleen voittoon jaksoin 0-2. Onnea siitä. Meillä on tässä lehdistötilaisuudessa paikalla Kempeleen ykköspalkittu Onni Määttä, kotijoukkueen ykköspalkittu Joona Lehtinen ja pelinjohtaja Teemu Körkkö ja Jussi Parvi. Lähdetään liikkeelle, Onni, sinusta. Saitte heti alusta lähtien aika mukavasti siitä kärjestä rakennettua tilannetta. Se on ilmeisesti semmoinen teidän vahva ase, millä lähdetään peleissä hyökkäämään. No joo, kyllähän se ykköskärjen pitääkin tulosta tehdä pelistä toiseen, että se on aika kova homma. Että tänne oli kyllä raikasta sisäpeliä ihan koko joukkueelta. Että hyviä lyöntiä tuli paljon. Aivan totta, lyönnit napsui. Siinä ihan ekassa vuorossa saitte muutaman tavallaan vähän ulkokentän avustuksella. Koppari pudotti yhden pallon ja sitten oli laittomaksi menevä pallo, jota yritettiin kopiksi, sitä ei saatu. Niin auttaako tuolla niin, että pääsee siihen peliin niin kuin heti niin sanotusti pelin päälle, niin myöskin niihin omiin suorituksiin? Kyllähän se varmaan niinkin on, että kaikkihan otetaan vastaan ja onnistumista ruokkii onnistumisia, niin otetaan vastaan, jos tulee. No, kuinka tarkkaa ennakkotyötä tässä vaiheessa kautta nyt tehdään vastustajista vai vieläkö pelin painopiste on omassa suorittamisessa? Sekä että se on, että peli kerrallahan sitä valmistauttaa ja perjantaina taas kovaa peli, että sitä lähdetään voittamaan. Aivan totta. No, nopeasti ja ytimekkäästi, mitä jäi mieleen ihan omasta suorittamisesta tänään? No ihan hyvää peliä oli. Eipä tuossa ulkopelissä, niin pelattiin ihan rauhallisesti siinä, että eipä sen kummempaa. Selvä juttu. Kiitoksia ja mennään sitten Joonaan. Joona, tänään oltiin aika voimakkaasti niin sanotusti ottavana osapuolena. Mistä se sinun mielestä johtui? Mä en kyllä osaa kuule tuohon nyt vastata. Että suoraa vastausta ei varmaan ole ja oikeastaan on ihan turha selitellä tai hakea jotain syitä. Oikeastaan mistään, että mä en tiedä tuohon nyt vastausta. Joo. No, onko tilanne kuitenkin vähän niin, että sitten kun tulee tuommoista pientä ulkopelivirhettä sinne, niin ja se antaa sitten kaverille avaimia, niin siihen on niin kuin vaikea päästä käsiksi sen jälkeen? No on varmasti vaikea päästä käsiksi ja mun mielestä turha analysoida pelillisesti tällä hetkellä tästä illasta yhtään mitään, että niin kuin, se on turhaa. Eli lähdetkö siitä ajatuksesta, että ainoa mitä tälle pelille voi tehdä on unohtaa se mahdollisimman nopeasti? Sitten kun se on käsitelty ja käyty vähän juttuja läpi, että ei tuolta varmaan ihan hirveästi niin kuin ammennettavaa ole, mutta ei sitä unohtaa vaan nyt tuosta heti saa, ei missään nimessä. Se ei ole, silleen ei ole. Niin eli oppia pitää ottaa kuitenkin? Pitää ottaa, joo. Joka ikisen. No, kuinka paljon sä ajattelet niin kuin pelaajana, kun kuitenkin lähdetään otteluun vähän tommosella sekoitetulla kokoonpanolla, niin luoko se sitten epävarmuutta? Ei se saa luoda. Puhuttiin, että ja on sellaisia tilanteita, että se voi luoda, mutta se ei saa luoda tai muuten hommasta ei tule mitään. Aivan totta. No sitten sama sulle kuin Onnille, että semmoinen lyhyt ja ytimekas analyysi sitten omasta pelaamisesta tänään. Niin kuin mä sanoin, tässä on oikeastaan niin kuin pelin virta oli semmoinen, että siitä on oikeastaan aika paha sanoa mitään. Ja osittain myös sekin, että me ollaan päästetty 19 juoksua ja mä oon tässä nyt, niin se kertoo jotain. Mutta sen verran mä voin sanoa kumminkin, että mä voin lähteä täältä silti silleen niin kuin tyytyväisin mielin, että kyllä mä kaikkeni yritin alusta loppuun. Että, niin kuin, että siihen mä voin olla ylpeä, että oma ilme niin kuin yritin parhaani. Ja säilyi koko pelin. Niin. Hyvä. Kiitoksia. Päästetään Onni ja Joona peryttelemään ja mennään sitten pelinjohtajiin. Teemu, alusta lähtien olitte ottelussa kuskin paikalla. Menikö valmistautuminen otteluun mielestäsi hyvin?
No joo, kyllä me oltiin tänään vahvoja ja hyvä niin kuin ennen kaikkea joukkueena. Ja kyllä meillä semmoinen niin kuin missio oliko tänne tultiin, että helposti saattaa käydä niin, että on vieraspeli ja sitten runkosarjassakin nuo sijoitukset on vähän, että tullaan ja ilmestytään paikalle. Meillä on kuitenkin joukkueelle iso arvo semmoinen niin kuin ammattimaisuus ja miten me suhtaudutaan niin kuin yksittäisiin niin kuin pieneenkin asioihin tuolla niin kuin pelin sisällä ja nimenomaan siinä valmistautumisprosessissa. Ja oli se, että kun me tullaan, niin me ei ole pelkästään niin kuin fyysisesti läsnä täällä, vaan me myös pyritään ottaa sen niin kuin pelialusta sen niin kuin se tila ja homma haltuun, ja siinä me kyllä onnistuttiin. No, kun tätä joukkuetta tuossa pelin aikana seurasi, niin näyttää, että roolitus ja nämä on aika lailla kohdallaan. Alkaako se olla se tavallaan runko sellainen, millä nyt sitten kautta viedään tästä läpi, vai kuinka paljon joukkue elää? No varmaan sen suuntainen, mitä se tulee olemaan, mutta totta kai tässä, kun pelejä tulee eteen ja tulee tuossa eri vastustajakin vastaan, niin nähdään sitten se, että se varmaan antaa tietynlaista niin kuin informaatiota sitten, että mihin se loppuviimein tuosta muotoutuu. Ja ei me mitään olla niin kuin lukkoon lyöty vielä, että voi sanoa, että tällä sapluunalla mennään, vaan sekin on yksi semmoinen asia, mitä joukkueen kanssa on niin kuin alusta asti, niin kuin tuolta syksystä asti puhuttu, että meillä on kuitenkin aika laadukas ja laaja materiaali ja niin kuin se, että on se rooli mikä tahansa, niin pyritään joka ilta sitten niin kuin laadukkaasti hoitamaan. Tuossa kun katselee tätä tilastoa ja kiinnittää huomiota, että teidän 5 ensimmäistä miestä suoritti kaikki vähintään 80, jaa, taitaa siellä olla Samilla 63%, mutta tosi kovilla prosenteilla, niin kuinka usein tämmöinen peli sattuu, että miehet onnistuu noin? No eihän se usein varmasti ole näin ja mutta se kertoo noiden jätkien semmoista niin kuin kunnianhimosta ja halusta niin kuin voittaa yksittäinen tilanne ja nimenomaan niin kuin puhuttiin niin sitä ammattimaisuudesta, että miten niin kuin, että tuut, niin sä tietyllä tavalla oot hoitanut sen oman valmistautumisprosessin ja sit sä tuut ja suoritat ja ennen kaikkea se, että pystyt myös elämään siinä yksittäisessä tilanteessa, yksittäisessä hetkessä. Aivan. No, tästä sarjaa sitten jatketaan eteenpäin ja teillä varmasti tavoitteet on korkealla. No tavoitteet on korkealla, mutta seuraavaksi sitten tuohon, että perjantaina tulee Jymy meille Kempeleeseen vieraaksi ja ei mietitä sitä pitemmälle, vaan lähdetään nyt sitten valmistautumaan. Tässä on päivän väliä, niin hoitaa sitä prosessia sitten laadukkaasti maaliin. No en malta olla kysymättä, että kun sullakin joukkueessa itselläkin on Jymy-taustaa, niin onko siinä sitten vähän ylimääräistä virtaa jo? Niin en mä tiedä, onko ylimääräistä, mutta on siinä varmasti virtaa ja on totta kai. On että mutta ei se kenellekään niin kuin henkilökohtainen asia ole, mutta totta kai siellä on vastapuolella myös hyviä niin kuin kavereita ja muuta, mutta se on sitten, kun vetää pelipuku päälle ja astutaan sama areena, niin se unohtuu kyllä. Aivan. Kiitoksia. Mennään Jussiin. No tänään jäätiin vähän mankelin alle. Onko sulla samanlainen olo? On, kyllä. No, tietysti tiedettiin peliin lähtien, että kokoonpano on pikkusen erilainen, niin miten se vaikuttiko se sun mielestä tuohon otteluun valmistautumiseen? Oliko joukkueessa aistittavissa jotain? Ei vaikuttanut siihen. 12 miestä oli pelissä ja saatiin täys kokoonpano tänään kentälle. Ja aluksi taisteltiin hyvin ja näytti hyvältä ulkovuoro, mutta sitten annettiin vähän vauhtia ja pökättiin kunnolla liikenteeseen se, että ei ton tason joukkue tietysti tarvitse sitä apuja aivan määrää siihen. Sitten se oli yhtä päätä sen jälkeen. No, onko tuommoisesta tilanteesta, kun eka jakso menee selvästi tuolla lailla ja nimenomaan siinä näkyy, niin kun kaveri oli selvästi parempi, niin onko sitä vaikea nostaa sitä ajatusta, että päästäisiin kilpailemaan siinä toisella jaksolla vielä tasapäisesti? No kopissa ainakin tuntuu ihan hyvältä se niin kun nollaus ja viretila siinä. Että kyllä me puhuttiin siitä, että pitää alusta saada kiinni, mutta ja Kempele jatkoi sitä hyvää peliä sen jälkeen, että sitten löivät palloa väliin ja tylyä pelaamista sisällä, että kyllä me tänään oltiin heikompia. Niin, kaverilla tosiaankin lyönti napsu väliin ja eipä siinä silloin oikeastaan mitään tehtävissä ole, varsinkin kun se merkattuna tulee. Niin no ei joo, sitten pitää tehdä uhkarohkeita suorituksia siellä, joo. Että jos niitä mennään saada. No edessä on nyt tuplareissu tuonne Itä-Suomeen. Millaista odotusta siitä? No varmaan tulee ihan hyvään paikkaan tuommoinen, että perjantaina lähdetään reissuun ja sunnuntaina tai maanantai aamuna taidetaan olla kotona, että päästään porukalla olemaan vähän yhdessä siinä ja miettimään asioita ja muuta kuin sitä pelkkää reeniin tuloa ja pelejä, että saadaan olla niin kuin tiivisti yhdessä siinä muutama päivä. Niin varmaan tulee ihan hyvään paikkaan tämmöinen.
Selvä. No, tämä ottelu oli tämän näköinen ja kiitokset molemmille pelijohtajille ja ei muuta kuin onnea tuleviin peleihin. Kiitos.